pussista tulee kipeäksi, että vähän havaa voi näyttää tytöille. Sitä löytyy. Tässä on rankat treenit. Johanna kun pyysi mua johtokuntaan mukaan, niin hän lupasi kyllä monenlaista meininkiä, mutta tää on nyt kyllä ihan yllättänyt mut täysin, että mä joudun tähän valmentajan tehtävään, mutta on erittäin hyvät nämä joukkueet tässä. Ja nyt valmistaudutaan. Ensimmäinen liike. Ottakaa alkuasento. Onko valmista? Ja lähtee nyt. Tuulilasi pyyhkiä. Ja nyt hieman rentoa verryttelyä. Ja yleisö voi osallistua taputtamalla railakkaasti. Verryttelyt on tehty. Ja toinen liike. Valmistautukaa. Liikkeen nimi on Fokkerit. Onko valmista? Ja Fokkerit asentoon nyt. Ja liike lähtee nyt. Ja yleisö voi jälleen kerran kannustaa. Loistavaa. Ja jälleen kerran pientä verryttelyä, että lihakset pysyy lämpimänä. Onko joutsenilla, kottaraisilla tarvetta tenanvaihtoon takarivissä vai jatketaanko saman tien? Selvä. Ja nyt valmistaudutaan kolmanteen liikkeeseen. Ja tähän tarvitaan myös lisää apuvälineitä ja me saammekin tänne tarviketta. Ja liikkeen nimi on tällä kertaa kaalilaatikko. Ja liike lähtee nyt. Kaalilaatikossa. Hieno juttu. Hieno juttu ja nyt sitten hieman valmistautumista seuraavaan liikkeeseen. Ja yleisö voi kannustaa entistä kovemmin. Ja tämähän siis toimii täysin kaurapuurolla tämä ryhmä. Me emme dopingin käyttöä me emme myönnä. Ja kolmannen ja viimeisimpään liikkeeseen valmistautuminen vaatii voimaa ja ruutia, jota tämä ryhmä on harjoitellut. Ja nyt tähän tuodaan rautaa, ei rajalle vaan tänne lavalle. 200 kiloa. Ja kohta näette, mihin tämä ruutiryhmä parhaimmillaan pystyy. Kannustuksia yleisön puolelta. Ja kuka on ensimmäinen? No niin, tiukka ja napakka ote siitä nyt sitten. Chok chok. Ja yleisö mielenkiinnolla odottaa, että nouseeko, nouseeko. Se on rankka. Nousee ja rinnalle nousee. Joo! Hieno homma. Työntö jäi vähän kesken, mutta kyllä se siitä sitten seuraavalla kerralla. Ja kuka seuraavaksi? Rohkeasti vaan. Kyllä se nousi harjoituksessakin. Hieno, hyvä. Pakka-asento. Nousee. Ja työntö onnistui suorille käsille. Hieno homma. Oi, vielä noin. Ei tapahtunut revähdystä. Ja vielä sitten viimeinen vaan ei vähäisin meidän voimakimpuista. Keskittyminen on hyvä. Karjaisu. Rohkea tarttuminen. Ja vielä hieman. Ja nousee. Ja tässä meidän hieno ruutiryhmä ja go-go-tytöt. Vielä kerran taputukset heille. Ja tulisiko meidän kaunis juontajamme vielä palkitsemaan voimannostajan halauksella?
sua. Kiitos. Menikö takapainoiseksi? Ai meni takapainoiseksi, vaan tasapaino. Joo. Siis ihan kylmiltään tuosta vedetään tuommoiset 200 kiloa, se on aika kova juttu.